Nuorten nikotiinituotteiden käyttöä joukkueurheilussa voi ehkäistä. Itse sanoisin, että itse asiassa valmentajalla on äärettömän tärkeä merkitys tässä olemalla ensinnäkin itse esimerkkinä nikotiinittomuudesta ja savuttomuudesta ja toiseksi hänen asemansa joukkueen valmentajana rajaa ne säännöt ja normit, mitä pelaajat joukkueessa toteuttavat. Näin ollen nikotiinista on hyvä puhua urheilijoiden kanssa, että se ei lisää suorituskykyä mitenkään, päinvastoin se on haitaksi urheilijan terveydelle. Jos kuitenkin käy niin, että nuori sitten käyttää nikotiinituotteita, niin valmentajalla on hyvä mahdollisuus puuttua, nostaa esille, ottaa puheeksi tämä asia, koska näistä asioista on siellä joukkueen säännöissä jo edeltä käyty läpi. Ja mikäli sitten tarvitaan apuja siihen, että nikotiiniriippuvuus on niin suureksi kehittynyt, niin valmentaja ja vanhemmat yhdessä urheilijan kanssa sitten sopivat, miten pelaaja saadaan hoidon piiriin.